päivää. Minun täytyy soittaa parhaalle ystävälleni Sammakolle. Hei Sammakko! Hyvää ystävänpäivää! Sinä olet minulle tosi tärkeä ystävä. Niin sinäkin minulle. Minulla on sinulle yllätys. Tule avaamaan ovi. Yllätys! Tulin antamaan sinulle ystävänpäivälahjan. Ja Halin, tässä sinulle suklaata. Oi. Olet minulle tosi tärkeä ystävä. Kiitos paljon. Haluaisitko viettää ystävänpäivän minun kanssani? Joo! Jee! Yeah. Hei! Muistatko Sammakko, kun viime vuonna koulussa halattiin ihmisiä ja piti kirjoittaa nimi tähän sydämeen? Oli halipäivä. Muistan! Minun sydän oli täynnä nimiä! Ihana, kun säilytit sen! Mutta mitä me voisimme tänään tehdä? Minun tekisi mieli jotain lämmintä juotavaa. Minä keksin! Entäs tehdään kaakaota ja katsotaan elokuvaa? Joo! Minusta se olisi paras tapa viettää ystävänpäivä. Mennään tekemään! Minun muotkavänne oli.